Ja sitten Simo, rautatkin on lämpöiset sopivasti, että nyt sit mennään. No niin, start! Press! Työntää! Mä yhden lähteen Simolta pilota tähän liikkeelle. No varmaan on. Start! Press! Asiaan! Rek! Jaa, hyväksyn sen nostamaan. Hyvä, Jorma. Käy ylös, ylös, pidä. Hyvä. Hyvä, sitten nosto. Jaa, hyväksyn sen nostamaan. Nyt sitten. Ja sieltä ja pitää. No niin, se oli helppo. No niin, Simo. Press! Ja sitten pääsee vaan! Hyvä! Helppo, helppo nosto näin. Sitten enää ole ihan uusille. Sitten tässä hyvä nosto ja kuuntele tuomarin komennon. Tai kunnon asentoja. Painetta sitten käsiä ja kroppaa kunnolla. Ja tiukkaa nyt! Kaikki peli! Voimaton! Kunnolla vaan! Hieno meininki. Kuvia tästä tilanteesta, kiitos. Ja sitten otetaan teidät kaikki. 17,5 kiloa.